Siinä on näköjään yksi sellainen juttu, mikä pitää laittaa kuntoon. Täällä menee ötökkä. Tohon pitäisi saada joku ränniä. Ränniä! Tänään olisi muuten pyykkipäivä. Tänään olisi pyykkipäivä. Mun pitäisi löytää jostain pikkunen lapio. Ja mitään, tää elämähän menee tähän, että ootellaan, että jostain roskiksesta aina löytyy. Sitähän tää on ollut aina. Tää aika hyvin tässä on tavaraa kumminkin löytynyt, mutta aina vaan koko aika pitäisi löytyä lisää. Tänään pyykätään. Tänään pyykätään. Pistetään petivaatteita pesuun. Siitä lähtee. Toi. Ja toi. Nyt laitetaan tonne pyyhe. Se on vaunun virallinen pyyhe. Ja meniskohan toimia sinne samaan. Väännään kyllä vielä tilaa. Ja millähän pesulla nää vedettäis? Ei sinne kyllä enempää mene. Ei mene enempää. Yks mennään. Pieniä koneita on. Sellainen teollisuuskone on kova sana. Siis sellainen oikee tiukkaa. Ei se. Kyllä se just sinne menee. Näinköhän se pesee sitä hyvin. Kyllä se sinne meni, mutta ei se nyt oikein. Mitäs ohjelmaa me tänään laitettais tänne? Joku pitkä ohjelma pistetään. Laitetaan parin tunnin räkäsy. Niin tulee ainakin puhasta. Pitäisikö pistää kunnolla meneen nyt sitä sähköä? 70. Antaa mennä. 2 tuntia. En ole vaunun vaatteita nyt niin kovin useasti tarvii edes pestä, kun siellä loppujen lopuksi niin vähän on aikaa. Pestää nyt tässä, niin tulee puhtoisen puhdasta. Kauahan tässä menee kyllä. Ja sähköä menee paljon muuten tässä hammassa. Ei voi minkään. Joo, raha se on aina se rajoite ollut kaikissa näissä harrasteissa. Kyllä tässä aika monta juttua pystyisi tekemään, kun olisi vaan sitä fyrkkaa. Näis katsoa, mitä mä oon saanut täällä aikaiseksi. Ja näis tuosta valoa päälle. Täällä on nyt videopuolen rakennus onkin sitten siitä kiinni, että täällä on jo lattia näkyy nätti. Tähän mulla olisi tarkoitus kahvipaikka tehdä. En tiedä miten se onnistuu. Mä tarttisin nytte täällä näitä. Nää on nyt krouppeina lähtee tässä päälle. Toi teidän mielestä varmaan väärin kasattu systeemi, niin toi tekee nyt tän homman silleen, että kun tähän kaapille tulee sähkö, niin ensimmäisenä tulee noihin pistokkeisiin sähkö, sekunnin päästä tulee noihin ja sitten noihin. Ja siellä alla, täällä on seinätilaa vielä. Mun pitäisi saada nyt sinne sitten 2 tollasta. Ja. Sitten tänne tarvii saada jonnekin krouppia vielä, että saadaan. Ne tehdään muuten näitten läpi. Ne tehdään noitten. Tähän tulee tämä kumikaaperi tällainen. Ykkönen ja kakkonen maa. Näin se tulee tonne. Ja sit mulla on taas ihmiset loppu täällä tavara. Siis kun mä tarttisin tällaisia isoja rasioita nyt sitten.
Musta olisi kiva saada niitä. Ei mulla oo. Nyt mä muuten oikeesti tässä sivussa teen yhden, jos mä löydän romua. Tossa on oikeeta tavaraa. Missä tää? Ylettyisköhän tämä? Tää ei varmaan ylety. Katsotaan ylettyyks tää. No kyllä se tähän hommaan on liian lyhyt. Mä ajattelin tolle telkkarille, niin ois tehnyt johdon tohon. Mä laitoin noita pistokkeita. Tossa on neljälle telkkarille paikka ja tossa olisi neljälle telkkarille paikka. Jokaiselle telkkarille pitää vetää johto erikseen. Pitäisikö toi laittaa näkymään? Alkaa tääkin olemaan vähistää kaapeli. Mut siinä olisi kaapeli. F-liitin sitten vielä jostain. Mistähän sellainen löytyisi? Tonkaan paikka ei oikeasti ole tässä. Tämän nappelin paikka on täällä. En tiedä, miten ankeet ajat tässä koittaa, mutta mä toivoisin, että ihmiset lahjoittais mulle aurinkopaneeleita. Mä saisin edes jonkunnäköisen systeemin tänne toimimaan. Mistä mä nyt löydän? Noita mä tartten näitä kulmajuttuja. Niitäkään ei ole missään. Näitä kulmahimmeleitä. Mistä mä teen nyt? Tossa olisi muuten hyvä F-liit. Aletaan rakentaa nyt tota himmeliä tohon. No niin, aletaas nyt ihan pohtimaan yhdessä tätä asiaa. Kuorastaan tosta nyt tuollainen F-liiti ja se otetaan, no kuorastaa se nyt tosta noin. Lähes nyt, noin. Siitä lähti nyt F-liittimestä tää. Sitten me kuorastaa tää täältä pois. Missä meillä ei ole roskista tässä enää ollenkaan? On siellä, mutta on piilossa. Vedetään nää tänne taakse. Näähän on niitä viestintäviraston kieltämiä liittimiä, mitä minä edelleen käytän. Tää on hölmöä kieltää. Pitäisi joskus soittaa jollekin, kukahan siellä selittäisi sen mulle, että miksi nää on kielletty. Sitten sille voisi joululahjaksi voisi lähettää niin kuin muutaman tällaisen vanhan kunnon perinteisen. Sitten vaan toi tohon kiinni ja katsotaan, että se menee sinne oikeasti kiinni. Noin. Ei tässä mitään vikaa. Tää on vaan internetin pölhöjen mölinää, ettei näitä muka saa käyttää. Me käytetään. Näissä ei ole mitään vikaa. Sitten mä haluan tietää oikeasti, että kun joku väittää, että nää jää löysälle. Sitten joo, jäähän siihen tollanen ruma jälki tohon noin. Voisin siitä. Ei tällä näköjään tällä mitään leikata. Ei leikata sitten. Leikataan tällä terävämmällä tällä näin. Tällaisiakin saa lahjoittaa Pasille lahjaksi, jos joku haluaa lahjoittaa. Noin, siinä on meillä nyt liitin. Nyt pitää saada se liitin tuolta. Mitenköhän pitkältä se pitäisi nyt sitten saada? Mihkä mä tän laitan kuvailemaan? Tohonko mä sen nyt laitan? On tää kyllä hankalaa oikeesti tää ihmisen elämän kuvaaminen on. Mihin mä sen laitan? Tähäks mä nyt sen voin laittaa? Pysyykö se nyt tästä? Näettekö te nyt täällä mitä mä teen? Oho. Toi pistetään tonne kiinni. Tää olisi kiva, kun näkisi jotain.
miksei ihmisellä voisi olla tota... Meneekö tää kiinni? Kai se siellä nyt kiinni. Mihin sitten? Tässä on tää lähetyskaapin ihan älytön hässäkkä. Osahan niistä käytetään takaisin ihan selvä asiahan. Se on niinku tää hässäkkä tässä, mutta tää tuolta takaa. Tosi kaukaa täältä rykästään tää tänneillä. Otetaan sille reilun kaavan mukaan tosta, että voidaan sitten tehdä se pää sinne. Nyt mä hukkasin sitten jonnekin ne. Miten tää nyt on mahdollista? Mä nyt sit hukkasin sen liittimen jonnekin. Minne mä sen nyt hukkasin? Saastis mä sen tänne? En, se hävis nyt. Miten tää on aina mahdollista? Mä oon vähän tällänen. Mä tarttisin nyt sen kunnollisen liittimen. Mä sä nyt tänne jonnekin alle. Mulla oli äsken semmonen telesten kallis liiti. Mihin mä sen laitoin? Ei oo taskussa. Ai ai, on tää. Elämä on synkkää. Mihin mä sen laitoin? Olisiko meidän missään toista sellaista? Häh? Eiks missään oo? Tässähän se oli mulla äsken ihan oikeesti kädessä. Mihin mä sen laitoin? Tuossa on toi kulmajuttu. Laitoinko mä sen jonnekin äsken kädestäni? Tuon vois kyllä laittaa suoraan tonne. Me tarvitaan vielä tätä. Tarvitaan täällä kyllä. Tarvitaan täällä kyllä näitä hommia. Laitetaan tonne noinkin. Menen nyt. Tohonkin tarttis rasia. Ei mulla varaa ollut sellaista tosta. Enpä saa tosta. Laitetaan se tähän. Laitetaan se siihen. Kun tässä näitä telkkareita oikeesti on. Älä näitä telkkareita oikeesti on. Tarvii olla näitä. Tarvii olla niitä paikkoja. Laitetaan nyt alkuun toi yksi TV tuossa näkymään. Niin mä laitoin sen. Tässähän se oikeesti mulla oli. Missä se nyt oikeesti on? Mulla on sellainen epäilys, että se jää jotenkin nyt tän. Tuollahan se on. Otetaan toi tosta irti. Tässähän se nyt sitten. Otetaan tää. Hattu ei lähde irti. No. Me tarvitaan työväline. Nää on oikeesti hyviä liittimiä. Aha. Tästä on poikki. Tässä on sellainen juttu kuuluis olla tässä näin. Mutta ei se mitään. Me tehdään tää tähän näin.
Tää on sika hyvä. Tässä on vedonpoisto. Tästä tulee tosi sellainen... Mutta markka-aikaa tää maksaa yli 10 tää liite. Kalliita liittimiä. Tällaisia ei ollut koskaan varaa. Roskiksethan näitä on kerätty. Opa. Köyhillä on varaa ostella. Kellään. Tuliskohan tää nyt jotenkin pois? Oli se sieltä. Jotenkin. Sitten tota... Levitetään vähän näitä taas. Mennäs tän nyt. Milläs tätä nyt saisi? Silleen nätisti. Voi voi! No, olisiko se nappi sen verran siitä irronnut, että se menisi. Sitten laitetaan toi tonne. Pitäisikö sitä nyt kuorasta sen verran, että tota, se olisi sellainen, että saisi toimimaan. Laitetaan tähän nyt sitten tätä maaosuutta. Te ette oikein näe, että miten tämän saisi kuvaamaan silleen, että paremmin, että te näkee sitten täällä herran tekemisiä. Tai en tiedä herrasta, mutta tekemisiä näette ainakin. Tää pitäisi saada nyt enemmän auki. Millä se onnistuu? Me tasapäistä meisseliäkkä täällä. Tää pitäisi nyt saada enemmän auki. Tää kyllä sitten painuu takas kiinni. Pitäis saada työkalu tähän hommaan. Laitetaan nyt. Mä haluaisin sen ihan auki. Sen verran vaan auki, ettei tää me tipaha. Jokohan se riittäisi. On tääkin kyllä oikeesti. Mikä tässä hattu tippu? Koitetaan saada toi tonne. Ei laiteta ihan näin paljon sitä tätä kuparia tähän. Tää vaan sen verran, että sitä siinä on. Nyt se, mä vaan ajattelin, että se olisi ollut parempi, että se olisi siihen saanut. Eiköhän tää tästä. Moi. Nyt se näyttää hyvältä. Sitten. Tosta nyt. Kuorastaan. Ja nyt tehdään siihen sellainen tsötterö, kun tosta on toi keskijuttu poikki. Niin. Otetaan vielä vähän se. Se on tärkeää, että se niinku puristuu siihen kunnolla. Se tulee johku tohon. Toi laitetaan nyt tälleen. Tälleenhän tätä ei nyt virallisesti sit laiteta, mutta me nyt laitetaan.
koska me nyt halutaan se silleen tähän kiinni, että mä otin sen liian lähellä, toivottavasti tää nyt me poikki. No ei siinä iso vahinko käy, vaikka menisikin. Se nyt menikin liikaa. Otetaan se tuolta. Noin. Sitten käännetään tää. Tästä tulee nyt ihan oikeasti kamala systeemi, mutta ei se mitään. Pääasia, että se toimii. Se on se olennaisuus tässä kohtaa. Ei se mahu siihen. Mun on pakko lyödä tätä poikki. Mä on nyt pakko elää tälle. Laitetaan tää nyt sitten tänne. Kun tämähän nyt on semmonen juttu, että tota, no laitetaan tää kireelle. Tässä pääsee se juottaa kiinni. Kun tossa hatussa, mikä tohon kierretään kiinni, niin siinä on niinku semmonen juttu, mikä painaa sen kontaktin kiinni, kun se on nyt rikki. No, mutta se on nyt siinä kiinni. Tää ei lähde tästä irti. Kun tässä pitäisi nyt olla semmonen juttu, mikä painaa. Ja se, tässä ei nyt ole sellaista juttua, mikä painaa. Niin tuota, kyllähän sieltä nyt varmaan VHF ja UHF menee läpi, et holina käy, vaikkei siellä nyt olekaan sitä. Tässä pitäisi tosiaan olla semmonen tappi, mikä painaa, kun tää on tällainen. Tää on tällainen, se johto menee vaan, mä en tiedä näettekö te nyt sitä, se johto menee vaan tonne niinku tuohon tuollaiseen hahloon, ja sen pitäisi, niin nyt kun mä pyöritän tän, niin sen tapin pitäisi painaa se sinne tiukasti, ja nyt kun se on poikki, niin niin ei tapahdu. Mutta katsotaanpas nyt sitten tätä meidän asiaa. Kyllä sieltä kuva läpi tulee, mutta ei se nyt mikään maailman paras systeemi, se ei todellakaan ole. Taas tällaista hienoa putki-TV:tä. No, nyt lähti kanavahaku päälle. Kyllä sieltä kohta kanavia kuulkaas löytyy. Joo, löytyy. Sitten tuolla on lisää, siellä on Vinluxin tonninen, tuolla on joku vinkkarin tonninen, tuolla on vinkkari, tuossa on telkkari. Joo, on niitä. Sitten tässä on vielä pari tällaista kunnollista analogista. Siellä on Philipsi. Mä tiedän, että ton Philipsin todennäköisesti vika on se, että
todennäköisesti sieltä on muistipatteri loppu. Siinä ei ole virrat ollut 10 vuoteen. Kyllä mä vielä joskus sen näytän teille, että mitä siellä tapahtuu videolla. Niin voidaan yhdessä sitä asiaa ihmetellä. Mutta kyllä sinne kuva nyt sitten tuli kumminkin tänne telkkariin. Kuva tuli telkkariin. No, koitas nyt tehdä jotain. Ei nyt jaksa, mutta nyt se on tehty. Nyt se on tehty ja laitetaan sitten pikkunen lepokäyntiin.